Mä oon Joensuun popmuusikoilla töissä ollut nyt, jos mä valehtelisin 8-9 vuotta, niin ei hirveästi mene väärin. Olen promoottorina tuossa Ilosairokissa, eli vastaan Ilosairokin ohjelmistosta ja artisteista. Ja tää talo, missä nyt ollaan, eli Kerubi, niin tää on sitten popmuusikoiden omistama osakeyhtiö. Sitten tässä on myös sitten hommissa, eli ohjelmapäällikkönä tässä, eli tänne ihan samalla tavalla sitten hojennoi artistit ja ohjelman. Ja tätä hommaa on tehnyt tosiaan 2007 oli mun ensimmäinen Ilosarrock näissä ohjelmakuvioissa, mutta sitä ennen olen sitten tietenkin tehnyt muuta. Mulla on opiskelutausta semmoinen, että minä olen myös matkailupuolelta, eli kävin aikoinaan, tuossa oli Joensuun ammattiinstituutti nimeltään, taisi olla silloin, niin kävin siinä merkonomiksi matkailupuolelta. Asuin sitten yhden vuoden Skotlannissa siinä välissä, mutta sen jälkeen sitten tulin takaisin Suomeen ja olen siitä lähtien ollut töissä. Olin levykaupassa ja näin poispäin. Musiikki on ollut mulle aina tärkeä, eli olen nuorena soittanut paljon ja sitä kautta se musiikki on kiinnostanut aina. Ja sitä kautta aikoinaan sitten Joensuun popmuusikoihin tutustuin. Siellä oli tuttuja muita soittajia ja muita, ketkä oli sitten mukana popmuusikoiden toiminnassa. Ja lähdin itsekin sitten vapaaehtoisena mukaan, eli lähdin vapaaehtoisena Ilosairokkiin. Sitä kautta sitten popmuusikoiden toiminta kiinnosti enemmän ja menin sitten popmuusikoiden hallitukseen. Ja siellä olin muutamia vuosia hallituksessa ja samalla sitten tähän ohjelman tekemiseen sotkeuduin. Aluksi oli vastuulla ulkomaalaisen ohjelman puukkaaminen ja hoitaminen, mutta sitten meidän piiparisen Asko teki silloin vielä kotimaista ohjelmaa ja sitten se siirtyi kokonaan mulle tähän. Ja semmonen on se minun historiani tähän hetkeen. Olen viihtynyt jo, että kyllä se on niin kuin sanotaan, että silloin nuorena poikana, kun sitä soitti itsekin ja oli bändeissä ja näin, niin silloin se haave oli ollut se muusikko. Mutta kyllä tämä on paljon parempi ollut mulle vaihtoehto. Kyllä tuli kierrettyä sitten ihan Suomeenkin silloin aikoinaan sitten teknikon ominaisuudessa, että se oli hauskaa silloin, mutta että tämä on niinku tavallaan semmoinen unelmatyö taas sitten niinku tällä hetkellä, mitä minä halusin tehdä, että harrastuksesta muodostui sitten onneksi työ. Ja toki me kuuntelen musiikkiin on kaikki päivät sitten samalla kuin teen töitä, että se on niinku tosi tärkeää, että me pysy musiikissa mukana sitten niinku ihan laidasta laittaa. Meillähän on tosi paljon tietysti festivaalin osalta, meillä on 2000 vapaaehtoista joka vuosi, ja meillä on tommoinen 80 vastaavaa, jolla on tietty vastuuosa-alue. Jollain voi olla joku lavan takaa osa, joku on anniskelussa vastaava, joku on siivouksen vastaava. Nämä on myös kaikki meillä vapaaehtoisia. Ja heillä on isompi se vastuu. Ja se on hirmu tärkeä asia monelle, joka meille on tullut vapaaehtoisena ja haluaa jatkaa vuodesta toiseen. Se on niin oma maailmansa. Meille niin tärkeää on se yhteishenki ja se yhdessä tekeminen. Ja myös se, että kaikki on sama-arvoisia. Että ei ole semmoista niinku. Totta kai tietyissä asioissa on tietyt hierarkiset asiat, mutta pyritään siihen kaikki, että tehdään yhdessä porukassa se homma. Tehdään isoja asioita ja jokaisella on toki se oma hommansa, mutta että pyritään olemaan tiiminä. Pidetään yhteisiä kokouksia, nähdään toisia, ollaan yhdessä. Käydään niitä asioita läpi, jaetaan infoa. Että kyllä meillä on tosi paljon meidän vapaaehtoisista on semmosia, ketkä on varsinkin sitten kun on ollut vastaavana, niin se vapaaehtoistyö ja se, että on jonkun vastuualueen vastaava esimerkiksi, se on työnhaussa tosi monelle ollut tosi suureksi eduksi. Et meiltä saa työtodistuksen siitä, että on ollut töissä ja varsinkin vastaava puolella, niin se on ihan selkeä plussa sitten totta kai työnantajille, että kun ne katsoo, että olet ollut vapaaehtoistyössä tai ja sitten varsinkin vastuutehtävissä vielä, niin ne on kaikki niin kuin kaikki totta kai katsotaan eduksi ja samoin sitten järjestöpuolella, että jos popmuusikoiden toiminta kiinnostaa, niin siellä toiminnassa mukana oleminen ja kaikki järjestötoimintahan on aina hyväksi työhaussa. Se kertoo ihmistä semmoista niin kuin ehkä reippaudesta ja semmoisesta, että on kiinnostunut asioista.